Moi! Nyt mä ajattelin tehdä tän kanavalle ensimmäisen tämmösen esittelyvideon, jossa mä kerron itsestäni vähän ja tästä kanavasta niin eri videot mä aion sieltä tehdä. Ja anteeksi tää tausta, koska tässä on aina valossa kohta, missä mä voin kuvata. Ja valitettavasti tää puhelin tarkentaa itsestään, koska sitten on alkanut tarkennus päällä. Ja sit se tarkentaa. Eli mun nimi on Roosa ja mä oon tän kanavan toinen videotekijä, miten sen voi sanoa. Ja mä oon syntynyt 00, eli mä oon nyt tällä 16. Täytin helmikuussa 16 ja menen opiskelemaan syksyllä Harjun oppimiskeskukseen hevosenhoitajaksi. Eli siis jos jos nyt niin mä pääsin peruskouluun, niin mun harrastuksiin kuuluu ratsastusta ja lenkkeilyä ja mä hoidin 2 hevosta, kunnes mä joudun lopettaa niiden hoidon, koska mä menen opiskelemaan, niin sit sen takia mä joudun lopettaa niiden hoidon. Ja nyt mun klipillä kautta videolla on 2 lemmikkiä, silleen 3, 2 rottaa ja koira. Mut koira on enemmän mun isän ja sitten rotot on meidän, mut ne on aika vanhoja joten. Eli siis rottia, ei semmosia eli vaan kesyrottia. Oreo, Hero ja Hero on valkoinen rotta. Ja Oreo on sit harmahtavan ruskea. Siinä on ruskeat vähän. Ja Elvis on sit Shetlandin lammaskoira. Voitte googlata. Tai mä laittaa kuvan sitten mitä hän. Mutta tässä oli tää aloitusvideo. Tuossa oli jotain kauheita höpöttelyä, mutta nyt mä jos tykkäätte ja kommentoikaa, että mä saakaa täältä kanavaa ja mä linkkaan meidän blogin tuonne alas ja kaikki sosiaaliset mediat, missä voitte seurata mua tai Siiriä. Moikka!